Voidaan soitella sitten. Tai jos ei... Mä haluun kuvata tän paikan. Täällä on buffet. Ei me ei syödä buffet. Onko? Aika kiva. Niin. 12.90. Kivoja kyllä. Katsotaan tämä. Aika hieno. Voi mennä tänne alas. Häh? Mä menen alas.
Levante. Baby.
Niin mikä? Siinä laittu kyllä, että jos haluaa mennä, mutta en tiedä paljon. Joo, on kalli. Ah niin, tossa on tuo 2 euroa, mä ostan ne rilli. 2 euron kauppaan. No, äitis maksaa. Mitä pakko täällä on koneen? Niin, ei me toi niin kallista. Tämä on siinä pieni. Ei joo, siellä on haikaloja. Siellä on haikalojakin. Siellä menee sinne putki. Hieno. Menkää kysymään. Mitkä rillit on hyvät? Kato taas se, mikä se tarkoittaa, 3 euroa. En mä, se keskittyy. Mitkä on hyvät rillit? Mä oon silmät kipeänä. Nyt varmaan tulee vielä kipeä. Tää on niitä nakoja naiselle. Niin pieni. No, ollaan sitten ilman rille. Siellä mä näin sitä. Gracias.